jos alkaa toisen naama väsyttämään tai haluaa välillä sitä yksityisyyttä, niin voi mennä sitten, panna oven kiinni ja olla siellä ihan itseksensä. Mun avioeron jälkeen se 98 oli aikaa kauhean pankkikriisin jälkeen, kun kaikki ne vaiheet, mitä pankkikriisissä oli ollut, niin oli käyty lävitse ja sitten tuli avioerokin vielä päälle, niin otin yhteyttä tämmöiseen mukavaan neitokaiseen, jonka oli joskus tavannut tuntureilla ja siitä se sitten pikkuhiljaa lähti. Ja 98 kesälomalla käytiin vaeltamassa tunturissa. Pallas Hetta oli kumpikin unelmoinut ja haaveillut, että jossakin vaiheessa kävelisi sen lenkin ja sitten me päätettiin kesälomalla lähteä kävelemään, että oltiin sitten se 77 kilometriä 4 yötä siellä autiomajoissa ja semmoista toveruuspohjalta sitä ystävyyttä siinä luotiin ja siellä tunturipolulla reppuja kantaessa ja päivää vaeltaessa niin näki hyvin sen toisen luonteen ja sen vähitellen sen kenenkä kanssa sitä retkeä teki ja vaelsi. Yhtään ei otettu huomioon, että tämä voisi johtaa vaikka minkämoiseen kiistaan ja välirikkoon, jos ei sovittaisi yhteen toisen, mutta sovittiin kuitenkin ja se löydettiin sillä tavalla toisemme. Samaa polkua tultiin sitten 5. päivänä tunturista ja siitä se alkoi sitten se meidän yhteinen ystävyys Taival. Asuttiin eri paikkakunnilla, Antti siellä Kauhavalla ja mie Kemissä. Matkaa oli yli 400 kilometriä ja sitten aina kaikki lomaat vietettiin yhdessä ja kerran kuussa suurin piirtein tavattiin. 13 vuotta kuljettiin, kun kummallakin oli ne omat työnsä ja omat elämänkuvionsa ja ystävänsä. Että ne hetket sitten, ja ne lomaat, jotka oltiin yhdessä, niin ne oli sitten täyspainoisesti semmoista toisen kanssa läsnäoloa ja yhdessä jakamista. Ja sitten ne väliajat aina 3-4 viikkoa, kun ei nähty, niin me kirjoitettiin toinen toisillemme päiväkirjaa. Sitten me vaihdettiin aina ne kirjat ja luettiin sitten se, että mitä toinen oli sen ajan aikana ajatellut ja kirjoittanut, kun ei nähty. Ja ne oli kauhean lohduttavia ja hyviä, koska kirjoittamisessa kuitenkin jää niin paljon semmoista näkyvää tulee, mitä sanottaessa ei aina muista. Ja sitten voi palata siihen aina välillä, että mitä on kirjoittanut ja mitä toinen on ajatellut. Tämä on ilmeisesti Ilkka-lehdessä ollut rakkausrunoilukilpa ja sieltä olen sitten bongannut yhden minulle kolahtaneen hyvän värsyn, ja se on Juha Jokiaho-niminen nuori mies kirjoittanut silloin ja tästä on jopa aikaa, mutta luenpa sen silti, jos sopii. Rakkaus ja miten tyhjästä se elämääni raapaistiin. Lupaa anelematta ja parempi niin, sillä rohkeus olisi ehkä painut paikaltaan. Sinä syksynä illoissa erilainen lämpö. Tuulessa tavallista sankemmin sanoja hellyydestä.
onnella ensimmäistä kertaa osake-enemmistö. Sinä syksynä Pihavaateran lehtenä saavuit sinä. Sateena piiskasit kiinni minuun, olemukseni liimautuen. Etkä enää irti pääse. Olen mä ollut aikamoinen runoilija joskus. Niin kirjoitit paljon omiakin ajatelmia ja runoja. Tuossa meidän muistikirjoissa on. Niitä on ollut mukava sitten jälkikäteen lukea. Paljon puhetta. Minulla itsellä on niinku enemmänkin lähtökohta se asia, että mä sanon se asia ja kun asia on sanottu, niin se on sanottu ja toinen on kuullut sen. Niin ja onko se niin kauhean tiukassa sitten, että jos on kerran sanottu? Niin... On totta kai se on niin, että mä kerron jo sen. Niin, minähän sanoin sen jo. Niin. Joo. Revii siitä sitten. Ja toisella saattaa olla monta asiaa päässä yhtä aikaa ja ajatus käy jossakin muualla ja se on unohtanut jo sen, mitä se sanoo. Miten sitten? Onko varaa sanoa uudestaan? Pitkin hampain. Niin. Mutta välillä meilläkin on hiljasta ja välillä on sitten joku asia, josta sitten vähän enempi keskustellaan. Ja... Mutta ei meillä huudeta. Ei ole koskaan huudettu. Minä en ollut koskaan asunut kenenkään kanssa, siis aikuisena. Ja ajattelin, että ennen kuin muutetaan yhteiseen kotiin, niin olisi kyllä aika kiva olla aviopari. Niinpä meidät 2010 sitten 9.9. Eikö 11 se taisi olla? 11. Joo, anteeksi. 2011 niin syksyllä niin Norjan tuntureilla tuolla Taanajokilaaksossa, niin Kultatunturissa, niin oli vihkiäiset. Meidän ystävä pappi oli mukana ja vihki meidät ja sitten oli minun serkku ja hänen miehensä mukana todistajina ja sitten isäntäväki. Että meitä oli 8 henkeä. Ne oli semmoista yllätyshäät, että tämä joukko ei tiennyt muuta kuin pappi tiesi, että meidät siellä päiväretkellä sitten ennen kahvin juontia ja makkaran paistoa niin viitää. Ja ne oli semmoiset ikimuistoiset häät. Luonto oli kaunis, oli ruska, maaruska oli punaisena ja keltaisena ja tunturit kimmelsi siellä. Lämpöä oli 20 astetta, mikä oli aika harvinaista syyskuussa. Täydellinen hiljaisuus ja savun haju ja parhaat ystävät ympärillä. Ja sitten vihkiminen tapahtui ja tunturista tuli sitten herra ja rouva. Etittiin Oulusta kotiin, kun molemmat jäätiin eläkkeelle ja kumpikin omaan kotiinsa jätti sitten ja myi ja muutettiin yhteiseen kotiin Kasteliin. Ei se olisi voinut ajatellakaan, että elämä jatkuisi 2 paikassa, että jo vuoroviikoin käydään 400 kilometriä sinne ja tänne tai jotain vastaavaa. Ja jälkeenpäin ajateltuna näin se olisi tuntunut aivan liian raskalta ja ei se olisi vastannut tätä. Ja oli siinä kuitenkin sitten, kun 2 aikuista ihmistä pistää tavaransa yhteen, niin oli siinä vähän niin kuin sovittelemista. Ei se ihan tuosta noin vaan sormien napsauttamalla kaikki mahtanut tänne eikä. Mutta kuitenkin kyllähän niin kuin katsoa ympärille, niin kyllähän mukava kotihan tästä tuli sitten kuitenkin. Niin, yläkerrassa on molemmilla omat pikkukamarit, että voihan sitten, jos alkaa toisen naama väsyttämään tai haluaa välillä sitä yksityisyyttä, niin voi mennä sitten, panna oven kiinni ja olla siellä ihan itseksensä. Ei sitä ole paljon tehty, mutta vähän on kuitenkin. Niin. Kun minun pumppu alkoi oireilla oikein kunnolla, kun jäin pitkän työuran jälkeen eläkkeelle, niin sain sen suvun vaikean sepelvaltimosairauden ja
Tehtiin 8 pallolaajennusta ensin ja sitten oli infarktikin siinä välissä ja sitten 2 ohitusleikkausta vuoden välein, että pumppu on ollut vähän kovilla. Kyllä se pitkän päälle, siis sillä tavalla epätoivoiselta tuntuu, että mitenkään tästä on nyt niin kuin selvitään, että onko sitten minkälainen tulevaisuus. En minä pelännyt, että Sirpa nyt siihen kuolisi. Mulla oli aika hyvä luottamus siihen, että elämä jatkuu kyllä. Monenlaista vuoristorattaa oli sen 3 vuoden aikana tunteissa ja omassa jaksamisessa, mutta sekin oli kokemus ja se, että vaikeistakin asioista voi selvitä ja läheisten tuella ja ennen kaikkea niistä asioista puhumalla. Tai ajattelen elämästäni, että se on lahjaa joka ikinen päivä. Ja joka ikisessä päivässä on pienet hetket väriä, että elämä ei ole pelkkää mustaa tai harmaata. Nyt kun katsoo taaksepäin, niin siinä on paljon ilon ja elämän värejä ja sen kun oivaltaa ja oivaltaisi, niin Eilinen elämä olisi on mennyt, mallillaan. huomisesta ei tiedä, on vain tämä päivä ja tämä hetki. Ikää tulee, niin koko ajan, joka päivä jostakin asiasta täytyy luopua. Joko terveydestä tai oman kehon kestävyydestä tai jostakin muusta. Antti on enempi ehkä introvertti, että ei niin kauheasti ole kaivannut suomalaisten miesten tyylisesti niin mitään isoja seurueita eikä kokoontumisajoja. Ja minä olen taas ollut aina hyvin sosiaalinen ja se on ollut minun sekä harrastus että elämän tapa. Sekin on hyvä, että on omat harrastukset minusta, että vanhat parit ei pakota toisiansa tekemään samoja juttuja Nimenomaan yhdessä. Ja rajaa sillä lailla sitä toisen elinpiiriä niin sanotusti. Se on rikkaus, että on omia harrastuksia. Sen, kun ikäihmisenä avioitui ja muutti yhteen. Että Sirpalla oli aluksi ja aika pitkäänkin oli se, että kuinka hän osaa olla. Ja mä aina ihmettelin, että miten niin osaan olla, kun olet vaan. niin siis tarkoitit parisuhteessa. Niin ja muutenkin tässä näin. Niin, mulla oli niin pitkä elämä yksin elettyä elämää, niin se oli opettelua vähän, kun on 24/7. Niin ja se, että niistä on sovittu jo ennen kuin muutettiin yhteen, että mitkä on kummankin toiveet siinä yhdessä elämisessä ja yhdessä asumisessa, ettei tule sitten sitä törmäyskurssia tai sitä, että toinen kokee olevansa jotenkin oman mukavuusalueensa ulkopuolella. Ja parisuhteessaan se on kauhean tärkeää, että kuuntelee toista ja kunnioittaa toisen mielipiteitä, että on yhtä iso tilaa kummallakin olla siinä parisuhteessa ja yhteisessä elämässä. Tämä Antti on tehnyt semmoisen aika semmoisen niin sanotun normaalin ja tyypillisen elämän tarinan, että on opiskellut ja nuorena mennyt naimisiin ja lapset tehnyt ja sitten tullut ero, mikä on aika monen suomalaisen tarina. Mulla on ollut vähän erilainen elämäntarina, että mä oon elänyt itsellisesti ja yksin yli 60-vuotiaaksi. Ainoa semmoinen surullinen asia oli se, että mulla ei ole omia lapsia, että se oli semmoinen, mitä olisi toivonut elämältä, mutta kaikkea ei voi saada, enkä mä ole siitä millään lailla katkera tai jotenkin epätoivoinen, että on aina ollut, mulla on 7 kummilasta ja mulla on aina ollut lapsia ympärillä ja nuoria ympärillä, että se on, mä oon ajatellut niin, että vaikka ne ei ole oman syliin tekemiä, niin ne on ollut sylissä yhtä tärkeitä. Huumorintaju on parisuhteessa ja ihmissuhteessa kaiken kaikkinensa
hirveän tärkeä asia. Se on vähän liima kaiken. Sitä voi käyttää silloin, kun on tosi vaikeaakin ja tietenkin silloin, kun on tosi mukavaa, että se antaa elämään semmoista sisältöä ja väriä ja elämän iloa. Antilla on varmaan vähän kuivempi huumori ehkä kuin mulla tai semmoinen. Pohjalaiset on vähän erilaisia. Mulla on Kyllä minä karjalais-lappilainen. tykkään kuule kummelista, se ei ole mitään kuivaa huumoria. No ei olekaan, joo. Kiitos yhteisestä matkasta tähän asti. Kiitos sulle. Minä olen kiitoksen puolella. Vaelletaan vielä eteenpäinkin. Kyhättyä tästä nyt Saadaan vaikka mitä kyhättyä. Totta niin ihania. Ihan aivan mahtavaa. En tiedä, menikö vähän pateettiselle puolelle. Mutta